Kuten jääkiekossa, myös myynnissä ja markkinoinnissa on tärkeää, että syöttö lähtee oikeaan osoitteeseen. Jokaisen yrityksen tavoite on kasvaa ja menestyä. Sitä varten tarvitaan enemmän ja parempia asiakkaita. Innolinkiltä saat eväitä lisämyyntiin ja markkinointiin. Menestys ei synny sattumalta. Se syntyy oikealla tähtäyksellä. Perusta myyntisi ja markkinointisi tietoon. Laukaise oikeaan suuntaan ja tee tulosta.